tänään lähdetään niinku heti aamusta liikkeelle. Ja mä lupasin sen puhallustesti, niin otetaan nyt sitten. Valkeen, koska poliisi ei saatu paikalle, niin me joudun puhaltamaan tähän pilliin. Alko näyttää nolla, tikkari suuhu. Negatiivi. Selvyppää. Tuossa me näin painajaiset viime yönä, mutta se nyt ei ole tämän päivän osuus. Tänään käytetään taas tuttua pannua ja lastaa, niistä ei sitten enempiä, jos muistatte viime jaksosta, toivon mukaan. Tänään oli luvassa niin kuin sitten tuo aamupala, eli breakfast, eli suomeksihan se on nopea tauko. Ja siihen me tarvitaan, kun kaapissa ei nyt muuta ollut, niin siellä on kuitenkin uusto, sitten on tämmönen hillo, vaapukkahillo, tuttu muumeista. Ranskan leipä, eli tämmönen kiinteä kalja. Sitten on näitä syntymättömiä kananpoikasia, että liilaa pitäisi pärjätä. Ja lähdetään taas sillä, että vedetään sieltä levy täysille, pannu kuumaks. Ranskan leipä pilkkotaan. Noin ne pilkottu. Sen jälkeen otetaan nää kananpoja. Kypärät lyö halki. Noin. Koska. Koski. Toinen. Sinne. Noin. Sitten otetaan noita 4 kappaleen. Lyödään tonne sekkaa. Näin. Näin. Tää voi tehdä vähän lyhyenä. Sitten tässä ootelles voi niinku tätä juustoa syödä, kun toi levy tuolla kumenee. Joka kohtaa. No. Mitä? Nyt se on vikku. Sitten voi jatkaa hommia. Niin ja sit piti sitä rasvaa lyödä tänne niin vähän. Niin. Kyllä se on tietää sit, kun se rasva silleen sulloo, niin sit se on aika kuuma. Ehkä. Ääni kuuluu aina. Lyödään sit uudetin päälle. Voi tähän väliin kertoa, jos tää puukko on liian tylsä, kun ei terotu, niin voi terottaa sen tämmötteellä kupilla toisella puolella, niin leikkaa tuota ranskanleipää ihan helvetin paremmin. Yksi tampereenvainen treeni opetti. Hitto on taas täysin terä. Nyt se on niinku siellä varmaan aika kuuma, niin nää lyö tonne. Plats. Plats. No nyt ei kuulu enää plats. Noin. Se on hyvä siivota edes samalla, niin ei tarvitse myöhemmin. Siellä ne nyt paistu. Tässä voi sitten odotella. Tai sitten ei. Nämä myöskin kanttiin kääntää muuten varmaan välillä tällä lastalla, mitä käytettiin viime jaksossa. Mitä vitsiä taas sitten? Nyt ne on yhdistynyt, niin kääntyy monta samaa kertaa. Noin. No niinku ikään kuin kananmuna ja rotteini, ei kun mikä toi. Roheiinit siellä samassa. Niin. Sitten taas vennalla. Mä luulen, että ne olisi nyt myö niin kuin valmiita. Ihan riittävästi minä en jaksa enää oota. Tätä on tää sama lautana mitä äsken, niin tarvitsee tehdä riskiä enempää. Tuolta noin. Paataan tuohon. Hillo. Avataan. Vitsi kun on vaikea, mutta yönäkään. Tai montako käkeä tarvii avaa hillopyrki. Ei yhtään kuin, oi Juha. Noin. Siin myö lyödään hilluun. Noin. Noin.
siinä on niinku break vasten, eli break fuusten valmiit. Ja ensi jaksossa keskitytään sitten jälkiruokkiin.